ja mietin tuossa, mikä nelosilta tuli. Mikä vittu se on se ohjelman nimi? Mikä nelosilta tuli se ohjelma, missä ne laulaa niitä toista. Ne ihminen, niinku artistit laulaa niitä toistensa lauluja ja sitten ne itkee. Se ohjelman formaatti on semmonen, että suomalaiset artistit laulaa toistensa lauluja, juovat pikkurilli pystyssä punaviiniä ja itkevät toistensa laululla. Minusta on kyllä niin tekaistu se ohjelma, että se on niin tekaistuva pasku kuin olla ja voi. Eihän nyt kukka nyt perkele oikeasti ruppaa itkemään se, niin kuin tose, toinen artisti niin kuin esittää sen laulun, niin kukaan nyt itkemään ruppaa. Enkä minäkään ruppaisi nyt tässä itkemään, tuohon tulisi joku ja ruppaisi esittämään pottukoira. Pietäkää hän nyt tuossa koko ohjelmassa. Kerran katon sitä vähän aikaa ja kerran edes pikkusen aikaa sitä kahtomasta, ei vittuu. Ei tätä pysty kahtomaan. Sitten minut sinne vieraan siihen ohjelmaan, niin sanoin, ja nyt vittu kaljaa pöytä. Tätiin kaljaa pöytä, pillu paljas. En mä nyt tiisit paljas. Ei vittu mitään ohjelmia sitä enää. Tosiaan on rytmi vähän sekä ollut tässä ja vähän vitulla, mutta nyt minä varmaan huomenna saan sen, siksi ei ole tullut kuvattua, kun pitkälle päivään tullut nukuttua ja yöt valvottua, niin tämä huomenna tuossa koettu oikasta se valvo, että mulla on tuosta aamupäivässä männöä tuonne kiuruvelle päin ja näin, niin jos valvos nyt, että ei nukus ollenkaan, mutta alkaa viiromaan jo nyt, että en tiedä mitä tästä tulee. Ja sitten tosiaan juttelin tuossa sen päähinenetin kanssa vähän noista tuotteista tuossa, mitä voisi tulla, niin ne laittaa mulle sitä nyt sitten tulemaan yhden semmoisen huppari. Sitten vähän niin, että on kaikkea tekstiä, pari käppiä ja näin. Ja kesää kun tullut, niin käppiä, niitä voi tilalla siitä. Ja sitten ja näitä tullut kaikkea tuotteita ja näitä tullut enemmän niitä tuossa, mutta sieltä sop sitten niitä käppejä, sop ja sitten sop huppareita. Ja sitten minä tätä Islamista tämän sponsorin, tämä mainostoimisto TKD:n kautta, niin niiltäkin minä hommaan jossain vaiheessa. Minä ostan niitä itse sisään, niin kuin itselle ostan satsin niitä, jotta käppilipiksiä ja itse myyn niitä sitten kanssa. Ja näin. Ja joo, että noita käppejä näitä annankin sitten ihan jollekin faneille ja näin. Niin. Mutta kuitenkin niin. Punainen maa, tässä on paras maa. Joo, minä tuossa ilmoittavun nyt niin toukokuussa alkaa niin tuohon crossfittiin. Crossfittikurssi alkaa tuossa Tasiilijärvillähän se on se crossfittisali. Sali, niin minä luulen, että se tuo crossfitti, niin se on se minun laji. Crossfittihän on se, on kova laji. Mutta siinä on just se, kun siinä tullut kaikki samassa nyt siinä crossfitissä. Siinä tullut koko paketti samassa. Siinä saa kuitenkin niin yhdessä lajissa niin kaikki paskan melkein, niin saat samman, niin kyllä sitä pitää semmoiseen pitää lähteä silloin. Se on paljon parempi vaihtoehto, kun sinä käyt niin kuin itse mennä tuonne salille ja reino, niin lähdetään toukokuun alussa, niin crossfittiin ja Kiia paska sinä lentää todennäköisesti, niin se pitääkin, että
Niin on urheilusta, onko sitä ruvetaan reinnomaan, niin se pitää, siinä pitää olla kipua ja vittu paska oksennus ja kaikki pitää lentää. Minä en ymmärrä semmosia reinareita, jotka mennään tuonne salille, niin ja sillä salihanskat käessä on ja kaikki on viimeisen pienen ja jossa vitulla, että sä lukkavat lehtejä tuota ihmettelevät, että niitä reinareita on just hirveästi tuolla saleilla, että siellä ollaan ja pällistellään ja otetaan kuvia sillä peilin eessä, niin mitä reinulta se semmonen on. Niistä, minä en ole ikinä tykännyt niistä, että tekis mieli mennä siihen viereen ja huutta, että ja nyt vittu se nyt se puhe, vittu. Voittakö tuo perkele papukaita pitää nyt se hiljaa, perkele. Se on semmonen tilanne nyt vielä, että tänne on yksi lintu tulossa lisseen kuule. Ei riitä kolme kuulma. Emäntä sanoi, että kolme lintua ei riitä mukaan, että nyt kun niitä on kolme, niin ne kaksi muuta, niin ne ei ole se yhden kaverilta, sille yhdelle pitää olla yksi, siitä pitää olla neljäs, että niillä, ne kaikilla on kaveri siellä. Sitä voi vittu. Tää eikö riitä kolme saatana noita pärii sieltä, millä neljäs tullaan tuonne huutamaan. Kuunnelkee nyt. Nyt on kyllä pakko mennä sammuttamaan valot, en minä jaksa kuunnella tuota. Ei vittu. Tässä koitetaan nyt rytmiä korjata vittu ja paljon on nukuttu, niin tässä pitäisi vielä tämmöstä pärinätä, kun eihän tästä vittu tule mitään. Laitetaan vähän se akko, niin linnulta valot pois, niin kummasti pahilien nyt, kun valot sammuu. Nää helppo, kun monihan on kysynyt, että multa tää eikö ne hiljenne, niin nää helposti ne hiljenne. Valot pois, niin se loppuu siihen. Voi vittu kuuleko ne nyt tuoda perkelee.